sijoitustaan. Ja miellyttävää kerrottavaa, että kun tässä tempauksessakin jaetaan MM-mitalit, niin Puolevi Kahelin 155 kilolla on kolmas. Weijiang Chen 157,5 kiloa on ykkönen. Gielu Radu 155 kiloa, hänkin kuten Kahelin, mutta hän on 50 grammaa kevyempi kuin Kahelin, on siis kakkonen. Ja Uolevi Kahelin ottaa kolmannen sijan tässä työntömuodossa. Mutta yhteistuloksissa Kahelin on kahdeksantena. Hän on samassa kilomäärässä Indonesian Suori Nasutionin kanssa, joka teki 267 ja oli näistä kolmesta miehestä kevein, 59 kiloa 200 grammaa, ja näin hän on tempauksen jälkeen johdossa tässä 60 kilon sarjassa. Kun tässä samalla olympiakisoissa jaetaan tempausmuodon MM-mitalit, niin tämä on järjestys siinä suhteessa. Puolevi Kahelin on tempauksen 12. Puolevi Kahelinilla on tässä toinen yritys työnnössä. Ensimmäisellään hän teki 142,5 kiloa, nyt rautaa tangossa 150 kiloa. Kaheliinhan teki Pohjoismaiden ennätyksen MM-kisoissa Moskovassa 152,5 kiloa, joten 2,5 kiloa alemmissa painoissa tässä nyt ollaan. Joten Kahelinilla kyllä pitäisi olla kaikki mahdollisuudet tähän rautamäärän nostoon. Kahelinhan on kotoisin Vaasasta ja jo vuodesta 1974 lähtien ollut Suomen mestaruus mitaleilla. Ja sinne nousee 150 kiloa, hyvä Huolevi, jälleen hieno venyminen suurikilpailuissa. Vielä kolmas yritys, katsotaan sitten kuinka siinä nousee hieman raskaampi rauta. Puolevi Kahelinilla on nyt tuossa tangossa kuormattuna rautaa 155 kiloa. Mikäli hän onnistuu, tässä hän tekee uuden työnnön Suomen ja Pohjoismaiden ennätyksen. Ja samalla nostaisi yhteistulosmääränsä 267,5 kiloon. Ja siellä pysyy. Uusi Pohjoismaiden ennätys on syntynyt. Puolevi Kahelin, suurkilpailijan mies, on jälleen näyttänyt, että hän pystyy isoista tapahtumista venymään. Näin Kahelin saa 267,5 kiloa. Ja Jaska Kailajärvi nappaa tämän 60-kiloisen miehen omaan syleilyynsä. Kiinan Weijiang Chen astelee 165 kilon painojen ääreen. Hän sai ensimmäisellä 157,5 kiloa ja nyt hän on varmistanut itselleen yhteistuloksen 282,5 kiloa, mikä riittää olympiakultaan. Romanian Gielu Radu jäi 280 kiloon ja tässä kiinalainen epäonnistuu. Hänen yhteistuloksensa 157,5 kiloa ja 125 kiloa. 282,5 kiloa ja hän on olympiavoittaja. Mutta sikäli tässä on suomalaisittain iloista kerrottavaa, että tässä työntömuodossa kilpailija toisensa jälkeen jäi entisistä ennätyspainoistaan ja nykyisistäkin ennätyspainoistaan. Sen sijaan Uolevi Kahelin kilpailun edistyessä koko ajan paranteli omaa sijoitustaan ja miellyttävää kerrottavaa, että kun tässä tempauksessakin jaetaan MM-mitalit, niin Puolevi Kahelin 155 kilolla on kolmas. Weijiang Chen 157,5 kiloa on ykkönen. Gielu Radu 155 kiloa, hänkin kuten Kahelin, mutta hän on 50 grammaa kevyempi kuin Kahelin, on siis kakkonen. Ja Uolevi Kahelin ottaa kolmannen sijan tässä työntömuodossa. Mutta yhteistuloksissa näitä alkaneita Los Angelesin kisoja. Millä tavalla nämä eroavat noista Meksikon ajoista? No se tuntuu, että siellä on tuo kaupallisuus ja tämmöinen liiketoiminta tuntuu pääasiana. Meksikon kisoissa ei ollut vielä sitä, että olisi ollut niin kaupallista touhua. Ja semmoista hulina touhua, se paremmin tuntuu. Silloin oli rauhallista.
No se oli rauhallisempaa silloin. Nyt on turvallisuusmiehiä täytyy kauheat määrät. Silloin ei tarvittu niitä, niin hyvin vähän oli. Jos mennään tuohon sinun lajiisi, niin millä tavalla painonnosto on noista päivistä muuttunut? No siitä on jäänyt se punnerus pois ja sitten tanko on joustavampi ja nostot on nopeutunut. Ja tietysti miehet on myös paljon parempia, kun on voimakkaampia. Sinulla on todella ainut suomalainen kultamitali ja ainut painonnoston mitali. Ovatko harjoitusmetodit noista päivistä muuttuneet? Ei, harjoitusmetodi on ihan samat. Ne on, ei, treenataan vaan enempi, ei mitään. Muuten on samat, mutta kilomäärät on lisääntynyt ja juostaan ja voimistellaan ja muuta urheilua paljon kanssa. Sanotaan, että esimerkiksi bulgaarit tai romanialaiset harjoittelevat useita kertoja päivässä. Sinä tiedät kertoa näistä asioista. No niillä on 16-vuotiaan pojilla niin 4 kertaa ja 3 kertaa harjoituspäivää. Se on aika paljon. Riittääkö suomalaisten 2 kertaa päivässä? Ei se riitä, jos maailman huipuun mennään. No nyt me seuraamme täällä länsirannikolla Porissa mielenkiinnolla sitä, että mitä tapahtuu ensi yön aikana. Jouni Grönman on silloin lavalla. Minkälainen nostaja Grönman on? No Grönman on valtavan lahjakas ja sillä on hyvät suhteet ja nostorytmit on kaikki hyvät. Ja tietysti on voimakas myös. Niin hän on melko vahva jaloistaan. Ja... Se on voimakas, juu, jalat on vahvat ja on kaikki lihakset vahvat. Hän on lahjakkuus. Se on ihan, ei Suomessa koskaan ollut näin lahjakasta. Niin, muutama vuosi sitten sanoit keskustellessamme painonnostosta yleensä. Sanoit, että meillä on ainoastaan 1 kaveri, josta tulee huippu. Mihin perustit nuo sanasi silloin? Puhuttiin nimenomaan Grönmanista. Se oli niin semmoinen temperamentti. Siinä tarvitaan oma temperamentti just painonnostossa. Niin määrätietoinen ja semmoinen, että yrittää aina loppuun asti, ei anna peräksi yhtään. Sanoit silloin myöskin, että muut suomalaiset ja useat huiput fuskaavat apuliikkeessä, eivät käytä rautaa tarpeeksi. Niin mä apuliikkeen tarkoitan semmoisia, että tehdään niinku puol kyykkyä sanotaan ja puol nostoja. Se on niinku fuskaamista. Otetaan ja merkataan papereihin, että on täys suoritus, vaikka se on puol suoritusta. Niin sen takia ei tule sitä tulosta, mitä pitää. Mutta Grönman on ihan poikkeus, se tekee niin säntillisesti ne kaikki liikkeet, mitä pitäisi. Tuohon nostamiseen liittyy myöskin muuta, venyttelyä. Joo, siinä täytyy olla juoksu ja venyttely ja hyppy ja ponnistus täytyy olla hyvä. Sanoppa rehellisesti nyt, mikä on meidän huippunostajiemme taso tällä hetkellä? No, Grönmanni on hyvä. Tän täytyy, jos nämä kevyemmän sarjan nostajat on hyviä, kyllä. Nyt vähän ikää on muilla liikaa. Grönmanni on ainoa, milloin se ikä semmoinen sopii. Entä minkälainen näet olevan Grönmanin tie? Mikä mahdollisuus mitalleille? Se tuo jonkun verisen mitalli. Mä veikkaisin näin. Pahimmat vastustajat? No siinä on kiinalainen ja stromanilainen. Ne on ihan samoiset. Se, kenen hermo pitää, niin se on voittaja. Kangasniemi seuraa Grönmanin nostoja Porissa, mutta kisapaikalla Jounin tukena on valmentaja Jaakko Kailajärvi. Millä tavalla Grönman itse on ottanut tämän olympiakisoihin valmistautumisen, kuinka hän on henkisesti pystynyt kestämään ne mahdolliset ennakkosuosikin paineet, jotka hänelle on sälytetty? No, luonnollisesti siinä on varmasti joitain vaikeuksia ollut, mutta tullut tunnollisena kaverina ja harjoitussysteemiin luottavana kaverina, joo, niin kyllä mä uskon, menee tämän homman läpi kirkkaasti, että jos ei nyt tämä helle tai joku muu aiheuta jotain ongelmia tässä, niin mä uskon, että tässä kannattaa sen kummemmin huolta kantaa. Jounin sarjassa on kiinalainen pahin vastustaja ennakkotietoa, ja tuolta tietokoneelta kun katsoimme, niin se on nyt kuitenkin 4 vuotta sitten jo tehnyt näitä samoja tuloksia, mitä on bulletiniin ilmoitettu, ja sitä nyt voi vetää se johtopäätöksen, että Ei kovin isoja marginaaleja eikä heittoja tule siinä, että se on 2,5 korkeintaan 5 kilon nousua tai hyppäystä jompaan kumpaan suuntaan, että siinä nyt on se taktikoinnin mahdollisuus meillä ja kun tiedetään viimevuotiset tulokset Moskovan MM-kisoista, niin
Se, mä uskon, että se homma on hanskassa aika hyvin. Purjehduksessa mitalit. Jälleen Laiola-Marimaan yliopiston suojiin ja painonnoston pariin 67,5 kilon sarja, jossa suomalaismitalitoiveet ensi kertaa Los Angelesin olympiakisoissa ovat korkealla, kun Jouni Grönman astelee raudan ääreen. 140 kiloa on hänen tempauksen aloituspainonsa. Se on näistä 10 osanottajasta, jotka tässä A-ryhmässä ovat mukana. Kovin aloituspaino. Kaikki muut ovat jo tähän mennessä suorittaneet yhden taikka useamman tempausnoston. Grönman aloittaa 140 kilosta. 145 kiloa on Grönmanin ennätys, joten 140 kiloa nousee sinne ylös. Ja mies siinä näyttelee päällään merkkejä, että näinhän se sinne menee. Hyvä aloitus Grönmanilta. Ja tempauksessa on saatu hyvin alkuun tämä kilpailu, 140 kiloa. Tässä vielä uudelleen sivusuunnasta tuota Grönmanin tyylinäytettä. Hieman oli vaikeuksia tuon kyykyn jälkeen ylösnousussa, mutta sisulla Grönman siitä sitten nousee. Horjahtaminen taakse oli aivan hilkulla, mutta hyvin Grönman tuon hallitsee ja 140 kiloa on ylhäällä. Ja tässä on kiinalainen Yang Yuan Yao. Hän aloitti 135 kilosta. Liikunnan opettaja, 26-vuotias kiinalainen, joka Moskovan MM-kisoissa viime vuonna oli viides. Grönmanhan siellä sijoittui kuudenneksi, molemmilla sama tulos. Nyt siis Yaolla. Toinen tempausyritys, 135 kiloa on hänellä jo varmistettuna, nyt 140 kiloa tuossa rautaa. Kaikki arviot tämän 67,5 kilon sarjan olympiakullan voitosta on pistetty nimenomaan tämän kiinalaisen ja Grönmanin lukuun. Kiinalaisethan ovat jo kolmessa alemmassa sarjassa näyttäneet, että he pystyvät venymään näissä kilpailuissa. Kolme kultamitalia, 52, 56 ja 60 kiloa kiinalaisilla jo kultaa ja 67,5 kiloa nyt siis kysymyksessä. Ja mehän tietysti toivomme, että Grönman pystyisi tämän homman täällä hoitamaan. Vasemmalle mies kävelee, mutta kuitenkin hyväksyttävästi 140 kiloa, joten Grönmanin ja Jaon peli toistaiseksi tasan. Vuotias romanialainen Andrei Sokatsi on erittäin varteen otettava tekijä myös tässä sarjassa. Tässä näette, kuinka hän toisella yrityksellään tekee 140 kiloa, ensimmäisellään ennätyksessä 35 kiloa. Siihen ennätys on 310 kiloa yhteistuloksessa, joten romanialaisillakin on tässä 67,5 kilon sarjassa sanottavansa. Tuossa alussa näette muuten olympiaennätyksen, joka on Janko Rusevin nimissä. Bulgarialainen nosti Moskovassa 342,5 kiloa, mutta maailmanennätys, joka siinä kuvassa vilahti, on vanha nimittäin. Yhteistuloksen maailmanennätys on Andreas Beemin nimissä. Hän teki tuon tuloksen DDR-mestaruuskilpailuissa kesäkuussa 352,5 kiloa. Ja sitten Yang Yuan
Joo, 142,5 kiloa. Kolmas yrityksensä tempauksessa. Miehen ennätys on tuo 140 kiloa, joten tässä ollaan sitten jo 2,5 kiloa miehen oman ennätyksen paremmalla puolella. Ennätyspainoissa ollaan. Ja nimenomaan tämä tempaus on se, missä Grönman on kilpakumppaneitaan edellä. Ja sitten tuo työntö. Työntö on Jounille se puoli, joka ehkä tässä kilpakumppaneilla on vahvempi. Tosin Jao on työntänyt 175 kiloa. MM-kisoissa 83, mutta tänä vuonna mies on tehnyt 177,5 kiloa, joten eroa tämän miehen ja Grönmanin välillä työnnössä on 2,5 kiloa. Tämä tempausmuoto on hyvin ratkaiseva, kuinka Grönman pystyy kuromaan etumatkaa tässä nimenomaan tähän kiinalaiseen ja Romanian Sokatsiin. Näin kiinalaisen yritys ja jälleen tuonne etuvasemmalle lähtee askel, mutta 142 kiloa on varmistettu tulos. Se jää hänen tempaustuloksekseen, siis 142,5 kiloa miehen oma ennätys. Japanin Yoshihiko Sasaki on 23-vuotias, 168-senttinen nostaja, jonka tempausennätys on 140 kiloa. Tässä hän on kolmannessa yrityksessään painoja 142,5 kiloa. Ensimmäisellään hän teki 135 kiloa, toisellaan 140 kiloa ja nyt siis 142,5 kiloa. Se olisi miehen ennätys. Ja mikäli hän tuon 142,5 kiloa nostaa suorille käsille, hän ohittaa tempausmuodossa Yang Yuan Yaon, koska on 50 grammaa kevyempi kuin kiinalainen. Mainittakoon vielä, että Grönman ja Yao ovat tasapainoisia, 67 kiloa 200 grammaa, ja näin käy sitten Sasakille. Painot jäävät tuohon lavalle, 140 kiloa hänelle tempaukseen, ja kaksi nostajaa jäljellä tässä tempausmuodossa. Andrei Sokatsi, Romania, 18-vuotias nuorukainen. Ja Jouni Grönman, jolla on takanaan 6 painonnostoharjoittelua, mutta nyt siis Sokatsia 142,5 kiloa. Se on hänen kolmas yrityksensä tempauksessa. 135-140 on jo takana kahdella ensimmäisellä yrityksellä. Nyt siis 142,5 kiloa ja tuo tietäisi myös miehen omaa ennätystä. Ja Suomen Jouni Grönmanilla on siis vielä 2 nostoa jäljellä tempausmuodossa. Ilmeisesti hän on ottanut tuon 145 kiloa sitten seuraavaksi painokseen. Nyt siis Andrei Sokatsi, jonka työntöennätys on 170 kiloa. Ja hyvin, poika nostaa tuolta. Erittäin hyvä suoritus romanialaiselta, 142,5 kiloa. Ja kun katsotaan sitten jälleen näitä painolukemia, niin romanialaispoika painaa 67 kiloa ja 100 grammaa. On näistä mitalin tavoittelijoista ja koko tästä ryhmästä toiseksi kevein. Itävallan Gregor Bialovas on tasan 67 kiloinen ja sitten on Andrei Sokatsi 67 kiloa ja 100 grammaa. Joten jos samoja tuloksia syntyy, niin Sokatsi on etulyöntiasemassa ja näin tulee Jouni Grönman sitten tuohon toiseen yritykseensä tempauksessa. 145 kiloa on hänellä raudan paino.
samat kilomäärät, jotka Grönman on nostellut arvokisoissa, MM-kisoissa siis Moskovassa viime vuonna, jolloin hän oli kuudes, tuo 145 kiloa nousi. Ja silloin hän oli tuo tapauksessa Rusev, Janko Rusev Bulgariasta, Andreas Behm ja DDR:n Behmin maanmies Kunz olivat myös tästä 45 kilossa, mutta Grönman putosi mitaleilta oltuaan joukon painavin. Huolellinen keskittyminen. Ja yli menee tuo painomäärä. Tuossa ensimmäisessä nostossa, minkä Grönman suoritti ja jonka näitte, niin huomasitte tuon saman. Grönman oli mennä siinäkin painoineen yli, mutta nyt tuo sitten tässä toisessa yrityksessä tapahtui. Ja Jaakko Kailajärvi saa sitten viedä suojattinsa tuonne lämmittelee huoneeseen. 3 minuuttia on aikaa tulla kolmanteen yritykseen. Kolme minuuttia on kohta umpeutunut. Grönman kävi hieman ottamassa nestettä tuolla lämmittelyhuoneen puolella. Tiukka on miehen ilme. Tämä on erittäin ratkaiseva nosto Grönmanin osalta. Mikäli hän selvittää tämän, hän on tämän tempausmuodon voittaja. Ja kun olympiakisoissa jaetaan myös laji- tai nostomuotomitalit tempauksessa ja työnnössä, se tietäisi myös maailmanmestaruusmitalia, mutta kertaan vielä sen, että olympiakisoissa kultamitali jaetaan pelkästään yhteistuloksen perusteella. Mutta nyt Grönman. Mikäli hän haluaa tuon yhteistuloksen sitten nousevan tarpeeksi korkealle, olisi tämä 145 kiloa saatava tuonne, se epäonnistuu. Ja tuo näkyy Grönmanin ilmeestä. Grönmanilla on ollut joitakin vaikeuksia selkänsä kanssa. Ja tässä näette sitten iloisen miehen. Hän on Romanian Sokatsi, joka voittaa tämän tempausmuodon. Hän voittaa sen painonsa ansiosta. Hän on 50 grammaa kevyempi kuin Kiinan Yao. Näin epäonnistuu Grönman tässä kolmannessa yrityksessään ja tulokseksi jää 140 kiloa. Siirtyneet sitten työntömuotoon tässä 67,5 kilon sarjassa ja Andrei Sokatsi on toista kertaa lavalla. Hän työnsi aloituspainot 165 kiloa kevyesti ylös ja kerrottakoon tässä sitten tuo tempauksen tilanne. Siinähän Grönman jäi viidenneksi siinä Ison-Britannian Willy ja Japanin Sasaki. Tempasivat myös 140 kiloa, mutta Grönman oli näistä miehistä painavin ja Grönman jäi siis viidenneksi tempauksessa. Sokatsi ja tuolla on ylhäällä 170 kiloa.